Arvoisa yleisö, hyvää iltaa minunkin puolestani. Mä olen Jukka Tana, koulutukseltani biologi, toiminut sekä ympäristötutkimuksen että ympäristökonsultoinnin puolella useamman vuosikymmenen ajan. Mä olen tällä hetkellä jo eläkkeellä, mutta ei malta millään lopettaa näitä hommia ja selvityksiä, joita tässä on. Mua on pyydetty pitämään tänne teille vähän tietoa AOKSista, mitä se on ja mitä se tarkoittaa. Ja taustaksi tälle esitykselle, niin metsäteollisuuden jätevedet on varmaan se teollisuuden ala ja jätevedet, jota on kaikkein eniten maailmassa tutkittu. Sellainen aktiivinen tutkimus alkoi jo 1970-luvulta. Ja se sitten kiihtyi ja kiihtyi ja oli parhaimmillaan 1980-luvun lopussa ja 1900-luvulla sattuen juuri samoihin aikoihin, kun selluteollisuus kehitti uutta valkaisumenetelmää ja myös jätevedien käsittelyjä. Ja tämä mun esitys perustuu nyt kaikkeen siihen tutkimukseen, jota sieltä lähtien on tehty. Nykyaikana on tänä päivänä on sillä lailla, että tämmöinen jätevesien vaikutusten perustutkimus on oikeastaan aika olematonta koko maailmassa. Ja suurin osa, mikä liittyy jätevesien tutkimuksiin ja selvitykseen, on tämmöisiä vertailu- ja tarkkailututkimuksia, joita tehdään eri teollisuuslaitosten ja tehtaiden alapuolella. Nämä tutkimukset piti sisällään ja pitää edelleen sisällä ne, mitä tehdään, niin laboratoriotutkimuksia ja sitten kenttätutkimuksia, joissa mennään niin kuin oikein nyrkit saveen sinne tehtaan alapuolelle. Ja yhtenä osana näissä tutkimuksissa oli vaikutusten lisäksi näiden jätevesien kemiallinen karakterisointi niin, että me tiedettäisiin, mitä ne jätevedet pitää sisällään ja miten ne vaikuttaa ja sitten yrittää hakea tähän jotain korrelaatiota. Ja toisaalta parannuskeinoja siihen, että jos näitä vaikutuksia on, niin mitä me voitaisiin tehdä siellä jäteveden käsittelyssä tai koko prosessissa, että nämä vaikutukset pienenisivät tai että niitä ei enää olisi. Ja tästä päästään nyt tämmöisen vähän pitemmän aasinsillan jälkeen tähän AOKSiin. AOKS kehitettiin pitkälti kuvaamaan metsäteollisuuden jätevesien organoklooristen yhdisteiden määrää. AOKS on mittausmenetelmä. Se ei ole yhdiste, eikä se ole mikään aine. Mutta silloin se on helppo analysoida. AOKS on helppo analysoida. Ja se on ollut, kuten sanottu, semmoinen oleellinen muuttuja, kun näitä metsäteollisuuden jätevesiä on tutkittu. Se on helppo mitata ja se kuvaa hyvin tuotantoprosessia ja sit siitä mahdollisesti syntyviä orgaanisia klooriyhdisteitä siellä jätevedessä. Ja yksi tavoite tässä oli se, että kun tehtaat ja yritykset kehittivät esimerkiksi valkaisutekniikoitaan, niin silloin käytettiin AOKSia, otettiin vesinäytteitä, joista analysoitiin se AOKSi, jotta saataisiin tietää viite, kuinka paljon siellä on orgaanikloorisia yhdisteitä. Samanaikaisesti tehtiin biologisia tutkimuksia näillä jätevesillä, jolloin päästiin katsomaan sitä, että kun se AOKSin määrä muuttui, yleensä se pieneni, niin mitä tapahtui silloin niille biologisille vaikutuksille ja vaikutuksille yleensä, mitä nämä jätevedet aiheuttaa. Ja tätä kautta niin kun päästiin siihen, että me voitiin saada tietoa siitä, että kun tekniikka kehittyi, niin mitä vaikutuksia sillä oli vaikutuspuolelle. Seuraava kiitos. AOKSilla on kuitenkin tiettyjä puutteita. Niin kuin mä sanoin, se on mittausmenetelmä. Se ei kerro, minkälaisia yksittäisiä yhdisteitä siellä jätevedessä esiintyy, vaan se kertoo vaan sen, mikä on se orgaanisten klooriyhdisteiden tai orgaanisten yhdisteiden määrä yleensä. Siihen kuuluu silloin kloori, bromi ja jodi. Nämä perusteiset yhdisteet.
aaksilla ei myöskään pystytä kertomaan, että onko se aine, joku aine pysyvä, onko se myrkyllinen ja mitä sen ominaisuuksista vaihtelee. Ja miten sen ominaisuudet vaihtelee. Aaksi ei pysty tätä kertomaan. Yleensä on sillä lailla, että jos ajatellaan klooriyhdisteitä, niin mitä vähemmän niissä on klooria, sen haitattomampia ne on, ja mitä useampi klooriatomi tulee mukaan siihen yhdisteeseen, niin sen haitallisemmiksi ne yhdisteet muuttuu. Tästä on esimerkkinä esimerkiksi dioksiinit, joissa on 4-5 klooriatomia. Mutta aksi, niin kuin sanottu, summa summarum kuitenkin auttaa indikoimaan sitä, että minkälaisista jätevesistä on kyse. Sitten oli tietysti huoli heräs silloin 70-80-luvulla, kun rupettiin toteamaan, että nämä jätevedet aiheuttaa paljon vaikutuksia, niin heräs huoli siitä, että mitäs tämä on oikein. Ja silloin ruvettiin kehittämään tämän AOXin perusteella myös tämmöisiä raja-arvoja, että mikä on se AOXin määrä, joka voidaan päästää vesistöön, jotta sinne ei syntyisi minkäänlaisia haitallisia vaikutuksia. Tässä taulukossa on nyt kuvattuna ensinnäkin Finpulpin vesiluvassa myönnetty raja-arvo, joka on 0,12 kiloa per tonni massaa. Sitten siinä on EU:n raja-arvo, joka on 0,20. Anteeksi, mä välillä käännän selkeän, kun täytyy katsoa tuon. Sitten on Yhdysvaltain ympäristöviranomaisen määrittämä raja-arvo, joka on 0,272. Tänä päivänä skandinaaviset sellutehtaat, niiden AOX-päästö tai AOX-kuormitus on välillä 0,15-0,25. No sitten vielä nämä ympäristömerkit käyttää myös AOXia määrittelemään, että koska joku tuote voi saada ympäristömerkin. Ja esimerkiksi joutsen merkki, niin sen AOX-raja on 0,17. Ja kun näitä lukuja katsoo, niin Finpulpin raja-arvo on tosi tiukka, mutta selvästi ja merkittävästi alempi kuin kaikki nämä suositukset. Ja nämä kaikki arvot, mitä tässä on, EU, USA, Skandinavian tehtävät ja joutsenmerkit, niin niiden takana on runsaasti työtä. Ne perustuu ne arvojen määritykset siihen tieteelliseen tutkimukseen, jota vuosien saatossa on tehty ja jota tuloksia sieltä on tullut. Ja sitten asiantuntijapaneelit, jotka ovat vihkiytyneet näille jätevesien vaikutuksille, niin ne on sitten määrittänyt nämä. Esimerkiksi EU:n määritys, niin se kesti varmaan monta vuotta ennen kuin tämä EU:n varsinainen raja-arvo saatiin määritettyä. Että siellä on paljon työtä välissä ja siellä on paljon varmuutta ja siinä on sellainen tietty turvallisuusriski, turvallisuusväli vielä, että tässä on vielä niin kuin marginaalia, että vaikutuksia ei synny. Sitten moni miettii, että mitä se AOX nyt sitten oikein on, mitä yhdisteitä siellä sen mittauksen tai sen AOXin matriisissa löytyy. Niin tässä on sieltä se. Kiitos. Tässä on pyritty kuvaamaan nyt tämä AOXin spektri, joka tarkoittaa sitä, että luonnollinen AOX on tämä tässä näin. Siihen kuuluu silloin pysyviä vaarallisia biovakkumuotovia yhdisteitä, myrkyllisiä yhdisteitä pitoisuuksissa, jotka on suuria, ja toisaalta biohajoavia, ja sitten siellä on tämmöisiä kevyesti kloorattuja polymeeriä, hajoavia ja vaarattomia yhdisteitä. Ja sellutehtaan AOX sattuu tälle välille, siis se sattuu sille välille, jossa myös se luonnollinen luonnossa esiintyvä AOX on. Ja sitten tässä on mainittu yhdisteitä, jotka sisältyy tuohon AOXiin. Siellä on sitten vielä tämmöisiä kipulääkkeitä, lisäaineita makeuttumisiin, tämmöisiä sukupuolisia houkuttimia,
Mutta niin ne on nyt semmoisia, että ne ei nyt varmaan tässä salissa ihan hetkessä lähde irralle täällä. Mutta tämä pistää sen, että se aoksi ei mittaa vaan jotain haitallista yhdistettä, vaan se mittaa kaiken, mitä sieltä löytyy, missä on klooria, bromia tai jodia. Siis, ja se mittaa myös ne luonnolliset aoksit. Aoksia esiintyy myös luonnossa, tai niitä yhdisteitä, joita aoksi mittaa. Sitten tämä kuva, tähän on kerätty eri paikoista, eri matriiseista otettuja AOX-pitoisuuksia. Siellä on esimerkiksi uima-allas, jossa on aika korkea, mutta korkeampi kuin näissä muissa. Uima-allas on tietysti se, että kun itse olette uimahallissa, niin siellä tuntuu kloorin tuoksu ja joskus silmät kirvelee. Mutta siinä on se, että sinne täytyy laittaa sinne veteen sitä klooria. Ihan sen hygienisuuden ja bakteereiden tähden. Jos sitä ei kloorattaisi, niin siellä pääsisi bakteerit leviämään ja sen jälkeen kenelläkään ei olisi hyvä olla kotona, kun tulee pois sieltä uimahallista. Sitten tässä on mitattuna vähän korkeampi pitoisuus ihmisvirtsasta. Tästä virtsasuhteen on se, että siinä on isoja paikallisia eroja esimerkiksi eri kaupunkien välillä ja pitkälti riippuen siitä, että kuinka sitä juomavettä käsitellään ja kuinka sitä kloorataan. Hyvä esimerkki on Kotka, jossa oli monta sellutehdasta siinä ylävirrassa ja ne joutui pitkään klooraamaan sitä raakavettään sen tähden, että se veden, raakaveden laatu oli niin huonoa. Ja se aiheutti sen, että sen juomaveden mukana tuli klooriorgaanisia yhdisteitä, joita mitattiin aoksilla, ja se nosti sitä virtsan tasoa, mutta ei kuitenkaan koskaan niin pitkälle, että sillä olisi ollut terveydellisiä haittoja. Isompi terveyshaitta oli siinä, jos sitä vettä, raakavettä ei kloorattaisi, koska silloin bakteerit pääsisi levimään vesijohtoverkostossa, ja se aiheuttaisi joukkokuolemia. Tästä on esimerkkejä Chilestä ja Espanjasta ja yhdestä Yhdysvaltain eteläisen osavaltion kaupungista. Siellä ihmiset tai vesilaitos päätti, että koska tästä AOX:stä on nyt tullut niin iso meteli ja he ei halua enää kloorata, niin se aiheutti sen, että ihmiset kuoli siihen bakteeripitoiseen veteen, jota ne joi, joka tuli sieltä vesijohtoverkosta. Eli se kloraus pitää tehdä. Sitten tässä on esiteltynä keskimääräisesti juomaveden AOX-pitoisuus, juomavesi Pohjois-Amerikassa ja tässä on sitten vielä juomavesi Ruotsissa. No näissä on tiettyjä eroja. Tämä AOX, niin se ei ole aina sama, vaan se riippuu sen vesistön laadusta. Se liippuu, miten sä käsittelet sitä raakavettä, josta sä teet juomavettä. Niin ei ole niin kuin sillä lailla, että kaikki vesi aina olisi samaa, vaan siinä on alueellisia ja paikallisia eroja. Sitten täällä on mainittuna myös lumi- ja sadevesi, jossa on AOX-pitoisia. Tämä on pitkälti niin kuin nyt se, että yritetään saada sitä AOXia paikalle, että missä mennään. Lopuksi täällä on vielä Norrköping, ruotsalainen kaupunki, jonka ylävirrassa 5 kilometriä sen kaupungin yläpuolella on sellutehdas, niin raakavedessä on näin paljon sitä aoksia. Ja sitten tuossa on vielä pistetty Helsingin kaupungin raakavesi, paljonko siinä on aoksia ja sitten paljonko on siinä vedessä aoksia, jota helsinkiläiset juovat. Mä palaan tähän, miten tämä suhtautuu Kuopioon ja Kallaveteen myöhemmin. Sitten tässä on esitettynä, tämä on niin kuin taustatietoa nyt tästä AOXista, esitettynä siitä, että minkälaisia AOX-pitoisuuksia löydetään eri vesistöistä. Siellä on Reinjoki, joka aikanaan oli tosi likainen, tämä on siis vuodelta 1992 tämä tieto. Tämä myös kuvaa sitä, että nämä isot, monet näistä tiedoista on tehty jo silloin 90-luvulla, kun näitä tutkimuksia ja selvityksiä tehtiin. Sitten on Ruotsin Veneen. Siinä on selluteollisuutta yläpuolella, mittauspisteen yläpuolella, ja sitten on Veenenin sivujoki, jossa ei ole selluteollisuutta, niin kuitenkin AOX-pitoisuus on isompi
kuin mitä sen sellutehtaan alapuolisessa. Ja sitten tässä on vedenlaaturekisteristä kerättynä tietoa suomalaisista eri vesistöistä ja kommentoituna sitä, että onko selluteollisuutta ja onko Lohijoki. Ja keskimääräisesti voidaan sanoa, että Suomessa vesistöjen AOX-pitoisuus vaihtelee välillä 20 mikrogrammaa litrassa johonkin tuommoiseen 290, ja keskimääräinen pitoisuus on varmaan siellä 40. Ja Kallavedestä mulla ei ole tietoa muuta kuin semmoinen tieto, että Kuopion kaupungin vesilaitoksen raakavesiputkesta on tehty mittaus AOX:stä ja se oli 20. Eli se, saanko mä sen edellisen kuvan? Vielä edellinen. Niin se sijoittui suurin piirtein tänne näin. Tuohon. Mutta siis sitä aoksia esiintyy luonnossa ja vesistöissä ja sen määrä riippuu sen vesistön laadusta. Monesti on sillä, että semmoiset ruskeavetiset, paljon humusta sisältävät vedet sisältää enemmän aoksia kuin ihan kirkkaat vedet. Suovedet esimerkiksi on aika korkeilta aoks-pituisuuden kannalta. Sitten mennään seuraavaksi. Tässä on monesti on kysytty, että mitä siellä metsäteollisuuden jätevesistössä oikein esiintyy, että mitä aineita siellä on, että eihän me tiedetä mitään niistä. No, kuten sanoin, niin silloin kun näitä vesiä tutkitaan, niin aina ensin tehdään semmoinen kemiallinen karakterisointi, että mitä sinne jätevedessä on, jotta me saadaan taustatieto sillä, että mitkä aineet mahdollisesti vaikuttaa sitten eri eliöihin tai ympäristöön. Ja tämä on nyt tämä kuva sen takia niin kuin esillä, että niin kuin osoittaa, että meillä on tosiaan tietoa siitä, mitä kaikkia yhdisteitä siellä jätevedessä on. Ja aoksin kannalta ehkä tärkeimmät on nämä fenoliset yhdisteet, varsinkin vielä silloin, jos ne on kloorattuja, eli jos niihin on kiinnittynyt joku klooriatomi. Ja toinen on sitten tietysti täällä tämä PCDD ja PCDF, jotka on siis dimetsodioksiini ja dimetsofuraani. Mutta siis vaan se, että meillä on tosiaan tietoa, mitä yhdisteitä siellä on, ja meillä on tietoa siitä, millaisissa määrissä ne siellä esiintyy. Seuraavaksi. Tässä on vielä, liittyen edelleen siihen aoksiin, tämä on nyt sitä taustatietoa, että minkälaisia talousveden AOX-pitoisuuksia on. Ja Suomessa vaihteluvoli on 10-260 riippuen siitä, miten sitä raakavettä ja miten sitä juomavettä käsitellään ennen kuin se johdetaan verkostoon. Sitten on tietoa Länsi-Euroopasta, Pohjois-Amerikasta ja Ruotsista. No me ollaan vähän korkeammalla kuin noin muut, ja se johtuu osaksi kai siitä, että meidän vesistöistä, Molli osaa varmaan tarkemmin sanoa, mutta ne on aika humuspitoisia ja semmoisia, eli ne vaatii vähän enemmän käsittelyä. Monissa muissa maissa niin ehkä tuo raakavesi on kirkkaampaa, mutta tämä nyt ei ole satavarma tieto, mutta tämä on hypoteettinen oletus. Seuraava. No niin, Kallavesi. Olli Malve äsken mainitsi, että siinä vaiheessa, kun tätä hanketta on viety eteenpäin, niin on tehty paljon ympäristöselvityksiä ja yhtenä niissä on tehty selvityksiä, että millainen tämä AOX ja miten se tulee olemaan Kallavedessä, kun tehdas lähtee käyntiin. Kallavedestä on tosi vähän AOX-tietoa taustatiedoksi. Ja tässä on nyt kuvattu Itkoniemen edustalla se alusvedessä se AOX-pitoisuus, ja se on tehty mallintamalla yhdellä niistä malleista, joita Olli tuossa äsken esitteli. Ja se on tehty sillä lailla, että tässä AOX on käsitelty yhtenä aineena, joka ei muutu. Mutta täytyy muistaa, että kun tätä katsoo, niin nämä luvut voi varmaan olla vähän pienempiä, koska AOX-yhdisteet, jotka tulee sellutehtaasta, on luonnollisten yhdisteiden kaltaisia, ne on hajoavia,
Ja kun ne pääsee vesistöön, niin lämpötilasta riippuen niiden hajoamismäärä voi olla 50–70% tai sitten 40–80% riippuen lämpötilasta ja olosuhteista. Mutta tässä on nyt laskettu sillä lailla, että mikään ei muutu, kun se aoksi tulee ulos sieltä tehtaasta. Ja päädytään siihen, että se aoksin lisäys normaali vuosijaksona, joka on tuo tummempi sininen, niin se on siellä 100 mikrogramman per litraa, niin se lisäys. Jos ajatellaan, että se yksi mittaustulos, joka oli, joka kuvasi, että se raakaveden aoksi, joka on otettu siitä tuosta kellovedestä, on 20, niin silloin sen raakaveden aoksipitoisuus olisi 120. No se on silloin ihan sama kuin mikä muualla Suomessa, siis sille vaihteluvälille, mitä Suomessa on. Ja sitten kaiken lisäksi, niin jos se hajoaa, se on oletettavasti vähän pienempi. Ja sitten kun on kuiva kesä, jolloin vettä menee vähemmän, jolloin tietysti siis jäteveden osuus on isompi, niin silloin se aoksin lisäys on suurempi. Mut tämän kuvan perusteella sen jälkeen, kun tehdas lähtee toimimaan, niin se AOX-pitoisuus esimerkiksi Itkoniemen edustalla, josta Kuopio ottaa osan raakavettä juomavedeksi, onko se nyt 5% tai jotain sellaista, niin se AOX-pitoisuus on sillä vaihteluvälillä, mitä normaalisti Suomessa on, myös semmoisissa vesistöissä, joissa ei ole mitään selluteollisuutta eikä teollisuutta yleensäkään, vaan siis ihan luonnonvesissä. Sitten jotta vähän saataisiin hahmotettua sitä, että semmoinen moderni, nykyaikainen tehdas, joka muistuttaa tätä suunniteltua Finnpulpin tehdasta, niin mitä sen alapuolisessa vesistössä tapahtuu? Tässä on esimerkki tehtaasta, joka käyttää samanlaista valkaisua. Voi olla, että on vähän vanhanaikaisempi vielä kuin Finnpulpin käyttämään, koska tässäkin suhteessa valkaisutekniikka menee koko ajan eteenpäin. Tämä on tehdas, joka toimii joen rannalla ja jossa on pieni kaupunki, jossa on, en muista, 50 000 asukasta tai sellaista. Niiden vedenottamo on noin 3 kilometriä tästä tehtaan purkuaukosta. Ja tässä kuvataan nyt, mikä on siinä vesistössä aoksipitoisuus, mitkä on ne klooratut fenolit, joita esiintyy jätevedessä, ja sitten vielä, mitkä ovat dioksiinipitoisuudet. Ja tässä on annettu vertailualue, joka on tehtaan yläpuolella noin 8–10 kilometriä. Sitten se on heti tehtaan alapuolella oleva piste ja sitten etäämpänä tehtaasta oleva piste. Ja jos katsotaan, niin tehdas käynnistyi 2007 ja nämä on otettu nyt huhtikuussa 2014. Ja sitten siinä on vielä se, että tämä alempi luku osoittaa sen taustan, joka tarkoittaa sitä, että mikä se pitoisuus oli silloin ennen kuin se tehdas lähti käyntiin siellä. Niin aoksin suhteen voidaan nähdä, että se aoksipitoisuus on sama, oli se sitten tehtaan yläpuolella tai alapuolella. Ja se sattuu samoille vaihteluvälille kuin mitä siinä pisteessä oli ennen kuin se tehdas lähti käyntiin. Sitten on nämä kloorifenolit, jotka ovat siis, joita pidetään, niin kuin ne eniten vaikuttavat yhdisteet jätevedessä. Niin täältä nähdään, että me liikutaan nanogrammoissa tai oikeastaan nanogramman osissa. Tässä näkyy vielä, että kloorifenolin myrkyllisyys on 1000 kertaa isompi, eli silloin puhutaan milligrammoista. Me puhutaan mikrogramman, eli 1000 osagramman milligramman osista. Eli näillä pitoisuuksilla ei ole todettu missään tutkimuksessa minkäänlaisia vaikutuksia. Ei myrkyllisiä vaikutuksia, ei lisääntymisvaikutuksia, ei mitään.
Ja tässä nähdään taas, että liikutaan koko vesialueella samoissa pitoisuuksissa ja ollaan jopa alle niiden, mitä siellä aikaisemmin löytyy. Täytyy muistaa, että tämä on tietysti alue, jossa myös on aika paljon maanviljelystä. Siellä käytetään niin tämmöisiä hyönteismyrkkejä, semmoisia, jotka sisältää myös kloriyhdisteitä, jotka vaikuttavat tähän aoksiin ja klorifenoleihin. Ja sitten tässä on vielä lopuksi nämä dioksiinit, anteeksi, ja todetaan, että dioksiinipitoisuudet on vedessä on erittäin alhaisia. Me ollaan pikogrammoissa, siis me ollaan mikrogramman 100 000 osassa. Siis me mennään vielä pienempiin. Me mennään jo niinku tämmöisestä, niin me mennään tämmöiseen näin. Ja tehtaat käynnistyttyä, niin veden dioksiinipitoisuudet on ollut samalla tasolla jopa alempana kuin mitä todettiin ennen tehtaan käynnistystä. Tietysti tapahtuu vuosittaista vaihtelua, että ne dioksiinipitoisuudet ei ole niin kuin jatkuvasti samoja, vaan ne kanssa muuttuu siellä. Ja seuraava. Tämä voi olla vähän hankala lukea, mutta mä yritän selittää, että mitä mä yritän tässä kuvata. Tämä on siis dioksiini- ja furanipitoisuudet modernin tehtaan alapuolella, eli siis vähän viittaa tuohon edelliseen kalvoon. Tässä pylväässä on lueteltuna eri dioksiinien muodot. Niitä on useampia ja kaikkein myrkyllisimmät ovat tämä 2378 TCDD ja 2378 TCDF, jotka kulkevat yleisesti just niillä nimellä dioksiinit, joista kaikkein niitä puhutaan, joita kaikkein niitä on tutkittu. Sitten tässä on annettu ne samat alueet ja annettu se lukuarvo, joka analyysistä on tullut. Se analyysi muuten on tehty täällä Kuopiossa THL:n laboratoriossa. Teillä on varmaan Euroopan paras laboratorio analysoimaan näitä dioksiineja. Ja kun tässä on tämmöinen nuoli, tuossa nuoli noin, joka tarkoittaa, että pienempi kuin, niin se tarkoittaa sitä, että tämän kyseisen dioksiiniyhdisteen mittaustarkkuus on luokkaa tässä esimerkiksi 0,15 pikogrammaa litrassa. Nyt täältä näkyy, että tämä yhdiste tässä tutkimuksessa on ollut alle mittausrajan. Eli hätäisimmät sanoo, että sitä ei ole sitten ollenkaan. Mä en voi sata varmasti sanoa, että sitä ei ole ollenkaan, mutta mä tiedän sen, että se on alle mittausrajan. Jos et sä voi mitata, niin onko sitä sitten vai ei. Ja tästä näkyy, että nämä kaikki yhdisteet ja kaikilla alueilla on alle mittausrajan. Ja nyt täytyy muistaa, että tämä on myös tehty vuonna 2014. Tehdas on pyörinyt 7 vuotta. Niin ei ainakaan tämä tutkimus ja nämä tutkimukset ole osoittanut, että siellä dioksiinipitoisuudet vesistössä olisi noussut. Tähän pitää nyt sanoa se, että kun käytetään kloridioksidia valkaisussa, jota kutsutaan ECF-valkaisuksi, niin siinä prosessissa, kun ei käytetä enää ollenkaan klooria, niin siinä prosessissa ei synny enää dioksiineja. Tämä on selvitetty niin monta kertaa, ja tämä näkyy myös siinä, että sekä Pohjois-Amerikassa, Skandinaviassa, Uudessa-Seelannissa, Suomessa vesistöjen dioksiinipitoisuudet ovat myös yleisesti pienentyneet, joka on aiheuttanut sen, että esimerkiksi kalojen käyttökelpoisuus ravinnoksi niin ei ole enää semmoisia rajoituksia kuin oli jo vähän aikaa sitten, jolloin sanottiin, että ei saa syödä kuin silloin ja silloin raskaana olevat ei saa syödä. Nykyään on edelleen sillä, että raskaana olevat ja lapset, kun ei söisi liikaa, koska siinä on se turvallisuusraja, joka halutaan pitää. Mutta dioksiinipitoisuudet yleisesti on pienentynyt ja yksi iso syyhin on se, että valkaisussa ei enää käytetä klooria, vaan ja se aiheuttaa sen, että dioksiinia ei synny enää siellä tehtaassa. Sitten seuraava, kiitos. Ja sitten vielä sama tehdas, sama vesistö. Me on myös selvitetty, kuinka paljon niissä kaloissa on dioksiineja. Ja
tutkimuskalana on ollut tämmöinen Bagratron buudo, semmoinen pohjalla elävä kala, joka on tosi piikikäs ja hankala käsitellä, mutta se on paikallinen laji, se yleensä elää koko ikänsä siinä samassa paikassa. Ja me on pyritty pyydystämään tosiaan isoja kaloja, jotka on iältään 7-8-vuotiaita ainakin, niin että jos sinne olisi kertynyt sitä jotain näitä yhdisteitä, niin ne näkyisi siinä. Ja nämä on analysoitu siis kalan lihaksesta, eli siitä, mitä ihmiset söisivät. Ja tässä on esitettynä dioksiini ja PCB, joka on siis tämmöinen monikloorattu yhdiste, joka on myös aika vaarallinen ja kertyvä yhdiste. Ja jos näette tästä, kun katsotte, tässä on siis tämä luku kuvaa sitä 2014 otettua, ja tausta tarkoittaa sitä, että se on ne arvot, mitä on löydetty ennen kuin se tehdas lähti käyntiin. Niin tämä kuva osoittaa, taulukko osoittaa sen, että ne on todella pieniä, ne dioksiinipitoisuudet. Ne on pitkälti alle määritysrajan. Ja sitten jos verrataan sitä, että mitä Suomen sisävesissä kalojen dioksiinipitoisuudet on, niin ne on 0,061-1,68 pikogrammaa ja PCB:ssä vastaavasti nämä pitoisuudet. Eli ne on niinku alle noiden suomalaisten kaloja. Ja sitten vertailuna vielä se, että EU suosittaa, että päivittäinen dioksiiniannos ei sai, ja päivittäinen yhteinen dioksiini- ja PCB-annos ei saisi ylittää 4 pikogrammaa per kilo henkilöä. Niin, että jos sulla on kala, jossa on tällaisia pitoisuuksia, niin sulla ei ole mitään rajoituksia käyttää sitä ravinnoksi. Sitten vielä vedetään vähän yhteen tässä. Ja mä toistan taas tänne, että nämä ei ole mun keksimiä asioita, vaan nämä on kansainvälisiin tutkimuksiin ja asiantuntijapaneeleihin perustuvia johtopäätöksiä. Valkastusaiheutetut klooriselta organiset yhdisteet, ne on samanlaisia kuin luonnossa. Tämä todettiin jo kahdessa isossa tutkimuksessa tuolla 1991, jolloin ruotsalaiset, suomalaiset ja pohjois-amerikkalaiset tutkijat yhdessä selvitti. Ne otti näytteitä eri paikoista, mentiin ihan huippuvuorille asti. Ja todettiin, että ne yhdisteet, mitä löytyy metsäteollisuuden jätevesistä, ne on myös luonnossa esiintyviä yhdisteitä. Ne hajoaa luonnossa. Nyt puhutaan siitä, kun on niin näitä ECF-valkaisusta peräisin olevia yhdisteitä. Siellähän ei ole dioksiinia, ja dioksiini on pysyvä, mutta siellä ei ole niitä. Eli ne ei ole pysyviä luonnossa, ja ne ei aiheuta ympäristölle haittaa ja riskiä vesiekosysteemissä niissä pitoisuuksissa, missä ne tällä hetkellä esiintyy. Ja tällä hetkellä niin ei ole todisteita siitä, että jätevesi, jonka AOX-pitoisuus on 0,5 kiloa, niin tutkimukset ei näytä, että sillä AOXin ja niillä vaikutuksilla olisi minkäänlaista riippuvuutta keskenään. Tämä on todettu kahdessa eri paneelissa. Toinen on Kanadassa ja toinen on pohjoismainen paneeli, joka tämän on todettu. Ja sitten AOX on hyvin sovelias parametri, kun arvioidaan sitä metsäteollisuuden jätevesien kuormitusta. Se on helppo analysoida. Se antaa kuvan siitä, kuinka paljon siellä suurin piirtein on orgaanisia klooriyhdisteitä. Ja kun me tiedetään, missä AOX-pitoisuuksissa esiintyy mitäkin yhdisteitä ja missä AOX-pitoisuuksissa todetaan tiettyjä vaikutuksia, niin me voidaan tehdä arvioita siitä, että onko niitä vaikutuksia, esiintyykö niitä vai ei. Toivottavasti tästä oli apua. Kiitos.